selvää, mitä siellä tuli tänne kysymään. Tulit katsomaan, että onpa hieno peli, millainen kuski siellä on. No kuule, mie on kuski, omistaja on Reiska, ja mie ajattelin, arvaat se mitä? Myötä auto siu... Mut en kuule pakosti kaikille, arvaat se mitä? Myö myötä auto vaan kunnon sovinistille. Se on sellainen homma, että ämmille tätä autoa ei yksinkertaisesti myyä. Menis hyvä auto hukkaan. Tässä on nimittäin niin paljon ominaisuuksia kunnon semmoselle miehiselle miehelle, mikä haluu leipoa piirrekkaan joka suun. Ensinnäkin tässä on, autossa on sydän, mikä on niinku miehisyyden huipentuma. V8. Noin! Ja homma kiinni. Kato, persaanko sille ei näytetä mitään. Tänne näin. Kun tulet kattelemaan tätä näin, niin arvaat se mitä. Sitten me näytetään tätä sulle vähän enempi. Mutta ihan tuolle noin kelle tahansa, niin ei näytetä. Mutta siellä on V8 ja möyrii ja kuule honaa ja mennee ja kuluttaa bensaa. Ja tiedätkö mitä se tarkoittaa, kun se kuluttaa bensaa? Arvaat se. Anna kun mä kerron sulle, jos et arvaa. No siihen et arvaa. Mie on arvuttelija siihen, et. Naiset tiedätte, että tämmöisellä autolla nimittäin liikkuu semmonen jätkä, millä on paalia. Taskussa löytyy paalia. Nimittäin bensaukset tällä ei niinku liiku yksinkertaisesti. Sievästi ajettuna niin arvioit siihen parikymmentä litriä. Hyvin ajettuna 30 litriä. Ja sitten kun pidetään hauskaa, niin se on 100 litriä sataselle. Mie oon ajanut kuule niillä Porscheilla ja Ferrarilla, niin niissä on kuule sellainen juttu, että niissä on pirun tiukka se alusta, kun niillä oikeesti pitäisi ajaa niinku lujia. Niin eihän se soi ollenkaan naisten iskemis. Ensinnäkin sinne ei voi ottaa isompia likkoja. Ja ainahan kuule isommilla likoilla on se hyvä puoli, että niillä on vähän isommat. Ja sitten taas kun on niitä pienempiä ja hienompi pyllysiä naisia, niin ne on Ferrarit ja ne on niin kovia. Tämmönen jenkki kun täällä se on, niin se kuule pylly tänne näin hautautuu ja kaikki hölskyy. Ja viimeiset päälle, tää on kuule sellainen joustomasina, että tää heiluu joka suuntaan. Tää on kuule kuin 80-luvulla jyrskäyttäis vesisängyssä. Nuoret ei tiedä mitään, mutta se on kuule semmonen juttu, että kun lätskäytät näin, ei tarvitse tehdä töitä ollenkaan, kun se vesisänky hoitaa hommia. Nää on kuule käyttö valun rautaa koko hommeli. Aina kun me arvaa, siellä rupeet arpomaan siellä, että no mitäs me tuommoisella naisten kautta autolla teen, kun mulla ei oo muija ja kuus penakkaa. No, me ollaan ratkottu sekin ongelma. Meillä on täällä kuule arvaat se mikä tää on. No tää on kuule boksi. Tää on tämmönen vaimonkuljetusboksi. Sinne vaan! Sun ruma emäntä tuonne noin, etkä kuule mitään koppia. Tää on täysin äänen vaimennettu. Ei kuulu mitään. Tää toimii kuin viimeisen päälle. Ja sitten ei muuta kuin lukitsukki kiinni näin, niin kuule matka teko on kuin silikkis muut. Ja sitten se voi ottaa kyytiin vähän tuommosia rittempiä, nuorempia mimmejä niitä. No me äsken selitinkin, että minkä takia niitä tullut. Ja sitten jos sulla oli niitä penikoita, niin sulla oli tämmönen nää. Tuohon vaan istumaan penikka, no. Siihen. Sitten kun ne kasvaa, niin ei muuta kuin tälleen kylellä ja sitten niitä voi laittaa tälleen näin päällekkäin. Aina pitää olla ukkomiehelle jotta salaisuuksia, niin kukaan ikinä ymmärrä, että täällä näin ne luulee, että täällä on peräkontti. Ei, täällä on rakkauden luola. Mimitkin tajuaa, että tää on rajumpaa kyytiä, mitä täällä harrastetta. Ja toinen homma on sitten se, että jos tää nyt satuttais myymään semmoselle Brokeback Mountain miehelle. Ymmärrätte varmaan, mitä me tarkoitan. Niin ne on kuule kaikki kovasti tämmösen perään, vähän hoosempaa settiä, niin ollaan sen takia tehty tämmönen kova lattia, mikä ottaa toista noin pio. Tää ei oo mihinkään amatöörihommiin. Ja sitten ei olla laitettu mitään hörlikörliä tänne vaan siniset. Tää on niinku täydellinen kuule Brokeback Mountain miehelle ja täydellinen kuule semmoselle kunnon rankasijalle, mikä liikkuu tämmöisellä autolla ja pikkasen opettaa nuorille tytöille, että miten tämmöiset hommat toimii. Ei oo mikään teini datsuni, missä on pehmeät penkit. Ja arvaatko kuule mitä? Tää auto, niin tää auton hinta on 9900 ja Reiska kuka sanoo mulle, että myy tää auto pois, niin sanoo, että sen verran pitäisi saada, mutta se on kyllä minun mielestä väärä hinta. Tässä autossa on niin kuin mä oon selittänyt, niin tää on sovinisti auto, tää on viimeisen päälle semmonen, että ämmät lyttyy, niin tässä on kaksi vai yksi vaihto, kaksi. No perhana viikon, minä en oikein osaa sanoa, mutta arvatko mikä se oikea hinta? Kyllä! Se on 69 asento ja siihen laitetaan kaksi reikää päällekkäin. Eli jos niitä niinku ynnällä, niin se on 6900 ekeliä suoraan tuohon lappaan. Niin tää kuule, tää masina on siuja, sun elämä muuttu siinä näin.